Aivan mahtavaa kesäkuuta kaikille. Tänään on kesäkuun toinen päivä. Ja aivan uskomattoman hieno ilma täällä. On semmonen kotoa lähtiessä oli 16 astetta lämmintä. Lämmintä ja ei tuule paljon. Ja lähes pilvetön taivas. Ei meidän löytä oikein mistään ylityspaikkaa. Tässä nyt voisi olla yksi mistä. Vähän huonoja kohtia. Menee vähän yli kengän tuo syvyys koko ajan. Hörppää sitten kunnolla. Saa vähän tukia, kun mulla ei ole sauvaa mukana. Niin se on tärkeä, kun on tuo lapsi tuolla, että saa tukea jostakin. Tässä nyt olisi tämmönen. Nui, me päästiin yli. Jes! Hyvää. Hyvää me. Onhan se pieni joki, mutta on sillä kuitenkin hankala päästä yli. Nyt tästä pitäisi päästä tuonne ylös. Kunnon rameikka tossa. Sama. No, eiköhän tosta jotenkin päästä. Noustu jo melko paljon sieltä purolta. Tossa on aina semmonen sen purojoen jälkeen heti semmonen todella jyrkkä nousu. Ja nyt sitten vähän loivempaa. Täällä on tämmönen niitty, missä mä haluaisin joskus tulla tähän vaan olemaan koko päiväksi. Mutta ikinä ei malta, kun menee tästä ohi, niin tekee mieli jatkaa huipulle matkaa. Mutta tää on tosi siisti, tässä on siisti telttapaikka. Siitä lähtee pikkulintulinta. Ei oo nyt kerennyt käydä pitkä aika retkeilemässä niinku tällai kunnolla, että ei niinku ihan vaeltaa. Pitää käydä töissä ja huolehtia muista arjen askareista, niin sitä ei sitten koko ajan kerkeä täälläkään käy. Mutta nyt me ollaan täällä ja kyllä mä nautin. Saa liikuntaa ja saa olla luonnossa. Kaksi parasta asiaa yhdistettynä, niin ei siitä voi kuin nauttia. Täällä kyllä tulee välistä melkoisia esteitä vastaan, kun polulle kaatunut puuni. Helppoa se olisi siitä mennä ilman lastia yli tai ali. Mutta kun tommonen elävä lasti, niin sitä pitää suojella vielä enempi kuin rinkkaa. Ja saa kävellä todella tarkkana. Yksin kun täällä menee, niin sitähän menee aika joutusasti. Ja saa vähän kolhuja tullakin, mutta lapselle sitä ei halua mitään kolhua. Kerran sattui, kun oli hän vanhimmainen, niin meni metsässä. Se ei ollut merkitty polku. Ja silloin varsinkin pitää olla tosi tarkkana. Kun tuo takana tuleva, sun pitää hahmottaa, missä se kulkee tuo reppu tuolla. Ja olisi ehkä hyvä olla semmonen, mikä olisi kokonaan suojattu tuo osa, niin yksi oksa räppäs tota mun tyttöä. Mä en jotenkin nähnyt sitä oksaa ja se osuu sitä sitten tuohon poskeen. Onneksi ei tullut mitään, mutta kyllä mä säikähin, koska siinä olisi ollut se vaara, että se olisi puhkaissut silmän vaikka. Niin oikeasti saa näissä olla tosi tarkkana. Pakko käy katton täällä tämmönen ihan superhieno maisema. Se taitaa olla kolsoustoppen, mikä näkyy tuo. Se poika muuten nukahti tuonne. Se nukahtaa aina, kun on kävellyt 10 minuuttia. Alkaa kamelin kyyti väsyttää.
Tässä on ollut ennen muinoin joku kahvila. Hiihtokahvila tai joku semmoinen. Ja enää on pelkät rauniot jäljelle. Purettu pois. Täällä on joku nuotiopaikkakin näköjään. No ei käsiä joku törppö jättänyt. Säilyken rasian sitten siihen. Otettais hän mukaan. Ei tarvi sitten muitten kerätä niin kuin minun tässä tapauksessa. Ärsyttävä kantaa toista roskia. Mutta kattokaa nyt tätä maisemaa. Ihan mahtavaa. Tuolla on Oslo. Oslo ja tuossa on Oslo vuonna suoraan edessä. Ja tuolla jossakin takana on se yksi pikkuinen saari, missä saa retkelle. Ja sinne mä oon lähdössä tänä kesänä sitten. Crossed Collin oli tämän paikan nimi. Ja on tämmönen kahvila mökki täällä ollut, missä on 30 sänköpaikkaa, niin kuin nukkumamahdollisuutta. Rakennettu 1937, se palo 1955. Ja sen jälkeen se ei ole rakennettu sitten uudestaan. Se 204 mökki. Ei ole enää kuin 1,3 kilometriä. Jahas. Mikä tää haju? En oo ikinä haistanut metässä samaa kuin kettutaralla. Kettutaralla haisee just tämmönen. Kusii paska. Tässä kohdassa haisi. En näe haise missään. Onkohan tuossa ollut Mietin, että haiseekohan tuo supikoira sitten sille. Täällähän voi olla niitä möyrimässä, kun niitä on nykyään paljon. Haiseeko supikoira haisee samalle kuin kettu? Kyllä. Täällä saattaa olla muuten lähellä jossakin supikoira. Jopa supikoiran pesä. Tää on vitos. Eikö se ole väsyttänyt? Kyllä linnut on metsän kruunu. Ne tekee tästä metsästä niin hieno niillä omilla äänillänsä. Tässäkin siisti kävellä ja kuunnella, kun Peipponen laulaa. Niin se on niin siisti kuunnella. Se on sitä oikeaa musiikkia korville, kun niitä kuuntelee kaikkia näitä linnuja. Niin siellä tikka nyt. Käpytikka tsekättää. Eihän mä kaikkia lintuja tunnista, mutta kyllä nää peipposet ja tikaat ja muut tämmöset niin menee. Esimerkiksi tää lintu, mikä nyt laulaa, niin en tiedä sitä. Saattaa olla joku ihan peruslintu, mutta kun ei oo tullut selvitettyä. Niitä on mukava ihan katsoa nykyään kätevä, kun puhelin taskussa, niin voi googlata ja kuunnella ääniä erinäköisistä nettisivuilta, niin löytyy kaikki nuo laulu. Lintujen lauluäänet, niin pystyy sitten tunnistamaan täällä luonnossa niitä. Siinä on kiva sitten opiskella ja opetella lintujen ääniä, koska on se aina kiva tietää, mikä lintu siellä laulaa. Tuolla oli koivussa pahka. Kuksan takia silmä näkee kaiken. Kaikki pahkat löytyy aina. Täällä on muitakin ihmisiä. Muitakin ihmisiä täällä kävelemässä. Näin hieno päivä on lähteä retkeelle, niin mikäpä siinä. Täällä olikin paljon porukkaa tänne. Hui, että olipa hieno tulla tänne ylös. On todellakin porukkaa enempi kuin tuolla kaupungissa melkein. Onko hienot maisemat?
No niin, nyt mennään. Oliko murhainen taas siellä? Ne murhaiset on vähän semmosia, saattaa purasta käästä. Ei se ole vaarallista. Tuu, mennään tänne. Pääseksi? Me löydettiin riippumatolle paikka täältä. Vähän takavasemmalta. Tässähän on kiva. Kivaa sitten hengailla. Katukohan tuo kuusi. Tuu sinne. Nui! Laita sää pätkä sinne. Laita jalat tuosta tuohon. Nyt on taas lontorasiassa tuoksua. Nyt on käyty Skygymossenin huipulla ja olipahan porukka. Nyt oli näköjään todella suosittu retkeilypäivä. Sunnuntaina norjalaiset lähtee aina ulos luontoon retkelle urheilemaan, kun on niin kaupat kiinni sunnuntaisin eikä täällä voi oikeastaan muuta tehdä silloin. No voi vaikka mitä tehdä, mutta siis se on semmoinen suosittu ulkoilupäivä. Ja tosiaan minusta hienoa, että kaupat ei ole auki, koska se vähän niinku patistaa lähtemään tekemään tai muuta kuin ostamaan että kaupassa jotakin tavaraa. Ja joo, tää sivureitti täältä takaa kautta on mun suosikki, koska tää ei oo niin suosittu reitti. Elikkä täällä ei kulje niin paljon ihmisiä ja tää on jotenkin semmonen kivempi. Mä monesti kun mä täällä oon, niin tykkään kulkea ihan rauhassa. Vähän semmonen aina semmonen peleko persiissä, kun joku kävelee takaan. Mä en vaan tykkää siitä. Mä jätän monesti silloin stopille ja päästään eelle. Tai sitten vähän karku, mutta näin lapsenkaan mukaan päästään eelle. Niin ei tarvi hättäillä. En mä tiedä, minusta on kiva mennä itekseen. Itekseen täällä luonnossa. Ei mulla ole ihmisiä mitään vastaan, mutta ehkä se on joku suomalaisissa meissä monessa on se, että kiva olla luonnossa ihan itekseen. En tiedä mistä se tuli. Tosi vaikea sanoa, kun en oo perehtinyt asiaan. Mutta minusta norjalaiset on enemmän semmosia sosiaalisia laumaeläimiä täällä luonnossa. Täällä ne vetää ja tuolla porukalla hilluu aina. Ei minusta on kiva lähteä kavereiden kanssa luontoon ja vaellukselle, ei siinä on mitään. Mutta sitten kun jos täällä on itekseni, niin mä tykkään kävellä muiden perässä tai että mun perässä koko ajan joku kävelee. Minusta olisi kiva olla täällä ihan omissa oloissa. Sen takia tää reitti on parempi. Täällä kun liikkuu, niin se alusta ei ole tasaan. Ja silloin on hirveän suuret merkitykset meidän kropaalle. Meidän pitäisi oikeasti kulkea enempi näissä metsissä. Ei millään sorateillä tai asfaltilla varsinkaan, vaan niin kuin tämmöisillä poluilla tai vaikka umpirämpimetässä, koska sillä on jäätävä merkitys meidän jaloille ja koko kropaalle, että me kävellään epätasaisella maastolla. Se on lapsille elintärkeä myös. No nythän tuo istuu tuolla kopaassa, mutta kyllä se tulee ylhäällä sitten leikkiä pyöri, mutta mietin esimerkiksi meidän 6-vuotiasta, niin kuinka tärkeä sille on kävellä tämmöisessä.
koska ihmisen kroppa tarvii tätä. Ja henkistä terveyttähän tällä ei voi edes sanoa kuvata, millainen merkitys tällä on sun mielelle, kun sä käyt täällä. Ja varsinkin tällä, että mä oon harrastanut liikuntaa täällä. Mulla on se hyvän olon tunne niin paljon parempi, kun mä oon käynyt täällä rauhoittumassa liikkuen. Ja se on oikeesti niinku, me ihmisten pitäisi tehdä enempi sitä, että me käytäis luonnossa liikkumassa. Siellä alkaa pyörä nyt olemaan. Se reissu oli siinä. 5/5 tälle sunnuntaipäivän retkelle. Oli mukava olla luonnossa. Nyt vaan kimpsut kapsut, pyörää ja kotiin.